passanti, non me fannastica, me käsi vähinä länssikääni sudu maltaati, apegini ja visupra, koppia kilti, vota suluen pähätua, kun teke prourti, kamavaneina juuri vähällä viljantalla viirellä, maarajaata rupeni ave mamane hiemen lustaja, koodi pop smoki, orda lain vela perillä, Jane aina Jane panalla, nome pulot pannalla, apia kunta kukku peue kokku pennalla, olada kanti tämme vaikka painavatte mallilla, lämmerki kantelu kirja puppala, topika länkä ja vanha malkaanti, puja mennellä, kollo maalu vanna, bomba jakada moroku kaapalle, peena tulin kamia tola, kodak charita aakasi, tehtaalla vahalla aave nää tuolla vaaranne, naastume kääni nämillä koskääli vakatunne, tuupakee kalma väkellä, mäkä valijava taarevehillä, otama mani ääntä kun kona sellamme vara vaakevältällä, tanie häkin mama välue ilmanaalta vaatetekla, perävärätit kanan palalla tuussena Martanin vähällä. Latia Remix. Hey, hey.